Tänään, jos saat minut nauramaan, voitat rahaa. Simppeli konsepti. Mennään. En oo missään nimessä livessä. Mene se live. Onko meno? Joo, me. Onko meno? Ota sekkaan. Mä otan. Skippasko se? Patja oli välissä. Mä kysyn kuka siinä on. Kuka siinä on? Kuka siinä on? Mitä vittua? Kuka siinä oli? Missä? No sä sanoit äsken, että siinä oli joku. Siinä oli Patja välissä. Patja! Patja! Oikeestikka? Joo. Mitä? Hei, mulla on haaste teillä. Okay. Jos te saatte mut nauraa, te saatte 5 euroa. Okay. Teillä on minuutti aikaa. NYT nyt. Okay. Ne! On vittu hiljaa. Mitä Norsu sanoo toiselle Norsulle? No, mitä sano? Saa kärsiä. Miksi Kala ei polta tupakkaa? Koska se voi jäädä koukkuun. Jep. Todella vitun paska. Hävisitte! Hei, jos te saatte mut nauraa, te saatte 5 euroa. Okei. Sano. Miksi kana ylitti tien? Mitä? Miksi kana ylitti tien? Miksi se ylitti tien? Koska sitä potpotti. Mitä vittua? Moi. Joo. Hei, jos te saatte mut nauraa, te saatte 5 euroa. Jos te saatte mut nauraa, te saatte 5 euroa. Venä. Mä venaan. Täällä on Emil kuulla. Ei, sun pitää saada mut nauramaan. Mitä? Viisi euroa saatte mut nauraa. 2 mummoa meni marjaan. 1 ei mahtunut. Mä en nauranut. Kyllä sä... Oli oikeesti aika hauska, mä meinasin oikeesti nauraa. Joo! Hei, kuunnelkaa. Jos te saatte mut nauraa, te voitte 5 euroa. Onko se livessä? Joo, mä striimaan tää hetkellä. Joo! Moi. Hei, sä saat 5 euroa, jos sä saat mut nauramaan. Alkaa NYT nyt. Ei kato mikään TikTok-juttu. Mä oon ollut TikTokissa. Oot vai? Oon. Mä striimaan tällä hetkellä. Et striimaa! Yo, what's up, G? Mitä? What the hell? Mua pelotti, että toi äiti tekee jotain... Jou! Sinä taas! Hei, nyt voitte saada minut nauramaan. Et saa missäkään striimissä, nyt on huijari. YouTubessa, me kattoo YouTube Emil Kuhlman. Voi vittu! Okei, mä voin tehdä sen, Okei, mä kerään itteni. Okei. Noniin, NYT nyt. Anna, mun pitää miettiä, kun hyvä vitsi. Ota ihan vielä. Nyt. Ei vielä! Nytten! Vielä! Ei Nyt! Mun pitää keksiä, kun hyvä vitsi. Ei vielä. Mä mietin, oota. 5 sekkaa aikaa miettii. 5, Ei 4, oo. 3, 2. 2 minuuttia, anna mulle 2 Ei, minuuttia. 2 minuuttia. Ei, mun pitää miettiä, kun hyvä vitsi. Ei, kun nyt! Nyt ei tuu mitään Nyt! vitsiä. Ei tuu nyt mitään vitsiä. Mun pitää miettiä, Okei, jos sä osaat laskea 1/10 espanjaksi aakkoset, niin sitten sä saat 5 euroa. Siis 1/10 aakkosesta. Mitä on niinku... That's what I'm talking about. You getting none. You getting none. You fucking getting none. Jätkä vittu! Saatko vittu TikTokkaa? Mä oon just, hei, kuuntele. Jos sä saat mut nauraa, sä saat 5 Mitä euroa. vittua? Jos sä saat mut nauraa, sä saat 5 euroa. Häh? Jos sä saat mut nauramaan, sä saat 5 euroa. Ok. Venä. Alkaa NYT nyt. Sä nolasit itses vaan. Antaa sulla 5 euroa, jos sä saat sen nauramaan.
Emil, vitun cool, man. Kyllä. Striimin päällä. Hei. Hei, mä saanko kiroilla? Saat kiroilla, mutta ei mitään rasistista. Ei mitään. Nyt on kyllä paha, kun en mä tiedä mitään muuta. Miten Okei. mitä sä tol meinaat? En mä meinaa siinä mitään. Okei. Siis niin. No niin. Sä oot varmaan kuullut tää joskus, tää on aika mennyt juttu, mut... Tiedätkö sä, että pulut kuolee seksin jälkeen? En tiennyt. Tai ainakin mun pulu kuoli, kun mä... Anna mennä vaan. Naura vaan. Ei! Ei! Äijä nauris! Onko se moppari? No onko se moppari sitten? Mitä pistit tulemaan? Kiitos teille. Heippa rallaa. Emil Komen! Yeah, that's me! Vittu That's mä me! snippasin sut vahingossa, mitä vittu? Hei. Saat 5 euroa, saat nauraa. Mä en tiedä, ja mulla ei oo mitään hauskaa sanottavaa. Yritä. Sano mun perässä kaikki, okei. Ai mitä? Sano mun perässä kaikki mitä mä sanon, okei? Okei. Joo. Okei, moi. Moi. Sano. Ha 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 ha. Ha ha. Toi oli paska. Sä liikkasit sen numero, bro. No okei, no. Jou! Äijä! Hei, kuuntele. Jos sä saat mut nauramaan, sä saat 5 euroa. Okei? Onko aikaa vielä? Joo, no. Take your time, man. Ei vittu, nyt leipää tyhjää. Ei vitsi. Ootas. No ootan. Tiedät mitä puolalainen teki uima-ammessa? Puolalainen? Niin, No mitä se teki? polski. Okei, sä voit... Sori, mä... Koita vielä kerran. Sori, mä... Ei mulla enempää. Ei mitään, hyvä yritys, hyvää kesää sulle. No niin. Jou! Oh my god. Hei, kuunnelkaa. Moi Emil. Moi. Jos te saatte mut nauraa, te saatte 5 euroa. Alkaa NYT nyt. Naura vaan. Voit katsoa sun omia videoita ja naura niillä. Okei. Siis vittu jengi on kyllä niinku tylsiä tää näin. Jengi on kyllä niinku vittu tylsiä tää näin. Okei, mä nauran. Okei, mä luotan suhun. Okei. Mitä eroa on raiskattu oravalla ja normi oravalla? No? En mä tiedä. Mut... Mitä vittua? Anteeksi, mä oon pahoillani. Yritä uudestaan. Okei. Oota, mä mietin. 5 sekkaa aikaa. 5, 4... Mä kestän niin Nyt kauan. saat 10 euroa, jos sä saat mut nauraa. 10 Joo, euroa. 10 euroa. Voit sä antaa mun 10 euroa, mä oon tosi köyhä, mulla on tosi huono rahatilanne. Jos sä saat mut nauraa. Okei. Arvaa kuka? Kuka? En mä tiedä. Mä menisin sanoa jotain, mutta se olisi ollut jo vähän ilkeet, niin en mä sit viitti. Miksi kukaan ei oo... No, mä vaihan tän 10 euroa. Emil Coolman! Joo! Hei, kuuntele. Jos sä saat mut nauramaan, sä saat 10 euroa. Ok. Pitää miettiä. 5 sekkaa. 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen otti saunakisan. Joo.
Joo. Sitten ruotsalainen meni ekana, ne meni sille saunaan yhtä aikaa. Okei. Joo. Ruotsalainen tuli ekana pois, sanoi, että minuutin päästä. Se oli jäätä kuuma, se sauna. Joo. Joo. Norjalainen tuli 5 minuutin päästä. Joo. Se oli ihan kusessa housussa. Okei. Paanut päin perset. Sitten suomalainen oli siellä koko loppupäivän. Joo. Joo. Sitten. Siis onko tässä jotain pointtia vai jäppäät sä vaan? Ne kävi hakemaan sen suomalaisen pois sieltä saunasta. Okei. Joo, okei. Ja kysyi siltä, että mitä sä oot tuonut kauan? Sitten se suomalainen vastasi. Pallit ja lautetten väliin. Kato. Joo, mitä? Missä oot saanut tuon? Sun päältä, broidi, sun päältä. Sä oot kenellä mä annoin se? Just se. Ai vittu, toi on tupla. Mulla ei enää noit paitoja, noit OG. Hei tupla, hei hyvä kesä. Noin seuraava. Joo! Hei, kuunnelkaa, jos te saatte mut nauraa, te saatte 10 €. Emil! Jos te saatte mut nauramaan, te voitte 10 €. Missä Biggie on? Biggie on himassa, se on bänditreeneissä. Ollaanko me jossain livessä? Joo. Voi vittu. Ei oo gangsteri. Voi mä ihan tuolle bännit. Et voi! Älä skippaa. 10 sekuntia aikaa. 10, 9, 8, 7. Okei, no niin, kuuntele. Joo. Mitä? Kuka tippui keinusta? Missä sulla on live? YouTube. Arvaa mitä? Joo. Maija tippui keinusta. Okei. Joo, tiedätkö miksi? No. Koska sillä ei oo käsiä. Kop. Kuka siellä? Ei ainakaan Maija. No kyllä nyt vittu vähän naurattaa. Miksi tää ei löydy yhtäkään normaalia? Jou! Hei, kuuntele äijä. Mitä? Jos sä saat mun nauraa, sä saat 10 €. Okei. Nää. En mä osaa. Koita vielä. Okei. Katsotaan. Haluatko kuulla vitsin? Joo. Mikä syö sipsin? Äijä. Okei, mä näytän, se oli ihan hauska juttu. Et näytä! Joo. Jou. Hei, kuuntele. Jos saat mun nauraa, sä saat 10 €. Joo, okei. Tähän me se heittäis sut sun nauraista. Heitä jotain tosi hyvää. Vittu, kun ei tuu mieleen. Tiedätkö, kun mä käyn oikein koomikko, mut... Millä aina itellä Ei! Oh my days! Oh my days! Siis toi jätkä oli vielä niinku varmaan 25 vähintään. Kaikki pitää mennä. Nyt rauhoittukaa. Kuunnelkaa. Kuunnelkaa. Hei, te saatte 10... Hei, Te saatte 10 €, te saatte mut nauramaan. Okei. NYT nyt. Jos te naurasat homo. Voitko sä soittaa Bigille? Soita Bigille. Mikä suomalaisia vaivaa? Oh my days. Mennään vittu. Mikä olisi? Ruotsi. Noniin. Ruotsi. Vittu. Chatti, ottakaa. Mä katson Google Translate. Ottakaa. Meidän pitää tehdä näin. Google Translate. Svenska. Ei! Ruotsi. Noin. Jos saat minut nauramaan,
voitat 10 euroa. Om du får mig att... Mitä vitus tää sanotaan? Om du får mig att skratta vinner du 10 euro. Ha? Om du får mig att skratta vinner du 10 euro. 10 euro. Ah! Om du får mig att skratta vinner du 10 euro. Ja. Noniin, nyt mennään. Heissan, hei. Son. Hej på dig. Hej på dig. Om du får mig att skratta vinner du 10 euro. Where is you from? I'm from Finland. How about you? I'm from Bangladesh. Okay, hear me out. If you can make me laugh, you win 10 euros. Yes. If you can make me laugh, so make me laugh. Start. Yeah, let's start. You make me laugh. Like tell a joke or something. Yes, $10. Huh? $10. What? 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 No. Listen. If you can make me laugh, I will give you money. Okay. Yeah, you can start now. I'm not laughing. I'm not going to laugh. Okay, that's enough. Bye. What? 1000 katsojaa tässä livessä. Mitä vittua? Mitä? Emil Kohlman! Mitä vittu Emil Kohlman? Mitä äijät? Aloit! No niin. Yo! Yo! Hello. Yo! If you can make me laugh, you win 10 euros. I'm not 10 years old. What? I'm not 10 years old. No! If you can make me laugh, like, if you do me, you win money. Yes, I have money. No! If you... Vittu tää on. Hey, hello. What's up, man? How are you, man? Thank you. What? What's up? I said, how are you? Thanks, bro. How are you too? Thanks, bro. You too? Where are you from? I'm from Finland. Finland. Yeah. Oh my god. Are you gamer? Gay? Gamer? No, Yeah. gay. I'm streamer, biggest streamer in the whole country. All right, I have a challenge for you. Okay. What's your challenge? Okay. If you can make me laugh, you win money. Okay. Let's do it. چی میگه؟ میگه بخندونم. من بخندونمت؟ Huh? Nothing. Okay. Haluatko nähdä ihan koko striimi? Ei hätää, nimittäin jos sä liityt Cool-jäseneksi, sä näet kaikki mun menneet striimit kokonaan leikkaamattomina. Sen lisäksi sä saat nämä hienot edut. Joten liity nyt Cool-jäseneksi vain alle 5 euroa kuukaudessa. Bonjour. Bonjour, ça va? Ça va bien, et toi? Ouais, tu parles français. You can speak French. Little. Nice. Where are you from? I'm from Finland. Finland, Poland. No, Finland. Okay, nice, bro.
Hey, if you can make me laugh, you win money. Pohjois-Makedonia. Chile. Mitä? Mitä se teki siellä? What's up, man? Yo, what's up, man? What's up is... What? Are you playing CSGO? Yeah. Okay. If you can make me laugh, you win money. What? If you make me laugh, you win money. Yeah. Yeah, so make me laugh. Yeah. I love you. No! No. If you make me laugh, like ha. چی میگه؟ نه میگه اسم چی؟ I'm pro player. What? What's up, man? What's up, Where are man? you from? I'm from Finland. Finland, Iran. No, I'm not from Iran. I'm not from Iran. Are you from Iran? Iran. Yeah. Oh, yeah. ایتی خارجی صحبت کن باش. چه پسری. Go next. Why don't you go next? Cool. You. Cheers. Kurt Kosmar. Yeah. Salam alaikum. Yeah. You are fuck what? Fuck what? T-shirt. What? T-shirt. The fuck t-shirt. What? What the fuck? What the fuck? Fuck the what? Fuck you. Fuck you too. No. I'm not gay. You are gay. You gay. You gay. You are big gay. No, you are big gay. You are double gay. You are triple gay. You are rampage gay. Vittu mikä jätkä. Se meinaa sun... Totta! Are you racist? Hello. Are you racist? What? Are you racist? What? Racist. Are you racist? No, I'm not racist. Good boy. What the hell? Are you serious? Are you Yeah, serious he is right now, bro? serious. Are you a furry? Are you a furry? Hei. Sä oot se Sä et edes muista mun nimeä. Emil. Joo, kyllä. Hei, kuunnelkaa, jos te saatte mut nauramaan, te voitat 10 €. Come on. Ollaanko me jossain livessä nyt sit vai? Joo, te ootte YouTubesta, täällä on 3000 ihmistä kattoo sitä. Ota, me kattoo se. Nyt naurattakaa minua. Minne sanoo? Oot sä naurat jo? Tää on mun peli, mun säännöt. Nyt naurattakaa minua. Oota ihan sekunti oikeesti nyt. No, sekunti meni jo. Okei. Joo. Okei. Mä oon niin epähauska ihminen, että huhhuh. Mä huomaan. Mikä sun YouTube-kanava on? Mikä se nimi on? Emil Coolman. Emil Coolman. Yeah, that's what's up. Anna mä kirjoitan. Mä tiedän. No. Mä olin ihan, että wow, kun mä näin sut. Oikeestikko? Joo. Mut sä et edelleenkään saa mua nauramaan. What's up, man? Hello. Hello, assalamu alaikum. How are you? Alhamdulillah, I'm fine. How about you? Salam alaikum. Walaikum assalam. Ah! I'm Muslim. Hey, if you can make me laugh, you win money. Say again. If you make me laugh, like ha, you win money. Okay. Okay.
Come in. Yes, bro, you have. You laugh, bro. You laugh. Yes. No! Bro, you are failed. No! You are failed, bro. Hello, bro. Just a second. Do you have PayPal? PayPal. Okay. Yeah, bro. Yeah? We don't want money. We don't want money. You We don't don't. We don't want money. Okay. Hey, have Yes. a nice day. Talk with you sometime. Please. Okay. Yo. Hey. Can you hear me? Yeah. Yeah. All right. If you can make me laugh, you win money. I don't know. I'm not good at this. What? I'm not good at this. I mean, What are you good at then? I don't know. Maybe playing What do you play? piano. Oh, can you play? I think our answer is no. Okay. Can you play something? Yeah. Just wait. Yeah, I wait. I wait. Moi ei mikko tuli äsken uimasta. Oho. All right, let's go. Fine. Is the sounds clear? Yeah, it's good. It's good. Okay. Mä menen next Intiaan seuraava. Steppasin party, minä oon maalis, nää bad host on mun saaliin, se emme mun dikit mä laadis, nää bad host mua vaanii, mulla on staminaani kavaani, tää ämmäikästä mun banaani, mä teen tälle mujalle kavalis. Yeah, that was very good, really good. Hey, that. Yo, what's up, man? Oh. Hello. Where are you from? I'm from Finland. Finland. Where are you from? Go India. Oh, you're from India. Did you? I have seen first time on Home TV from Origin. What? English. I have seen first time Origin on Omingle. First time on Omengo. Yeah. Oh, and now you see me. Yeah. Yeah, you see Right. a handsome guy. Is this morning there? Oh, Morning. No, it's evening. Morning time? Evening. Evening. Yeah. Night. Oh, really? What is the clock there? 11:50. All right, here it is 9:15. Oh yeah. Yeah. Streamer. Okay. Yeah, I'm a streamer, one of the biggest in Finland. Tell. Okay. If you can make me laugh, you win money. First wait. All right, go. When you put rice in rice cooker, that's Yes. the time I realized you are dependent Wait. on एक machines. मिनट जैसे. Have to do something or show something? You can do whatever you want. Okay. I will show Alien. Okay. Alien. Want to see the alien? Indian. No, want to see the alien? Alien from space. Yes. Yeah. Want to see? Yeah. Okay, bad. Okay. That was quite Wait, funny. wait, That was wait. funny. Milli! Joo, elikkäs nyt siis tilanne on siis semmonen, että mulla on story time sulle. Elikkäs joo, kuuntele. Fuck vitun leija. Mut siis nyt mä olen siis tällä hetkellä menossa poliisiasemalle toimittamaan fanipostia tarkistettavaksi valitettavasti. Oot sä ollut joku pahis? Siis ei suinkaan. Mitä sä oot tehnyt?
Siis ei, kun mä sain fanipostia, se pitää viedä tarkistettavaksi poliisiasemalle. What? Joo. Miksi se pitää viedä poliisiasemalle? No ettei siellä ole mitään pommiräjähdystä, herra. No vittu kai sä nyt näet, avaat sen ja katot. Ei, mä katoin ton. Otat sen, onko sun se siinä? Se faniposti. Minä sain fanipostia. No, missä se on se faniposti nyt? No poliisiasemalla. Ai vittu. Miksi sä vaan avannut sitä? No koska se voi räjähtää käsiin. Mä pyöräilin sinne poliisiasemalle viemään sen mun fanipostin. Pyöräilit vielä kaiken lisäksi. Pyöräilin kypärä päässä. No hyvä, ja sä et oo pölkkypää sentään. Olin pukeutunut Ash Pokemoni asuun. Se oli 24H haaste Ash. Mitä vittua? Hei! Emil, mä haluan naurattaa. Mä voin naurattaa no niin, saa. Kuuntele, oota, sä tietää miten tää menee. Joo. Oota, mä kerään itteni. Ei nyt voi naurattaa. Oh. Et sä naura mukaan? Oota. Et sä naura mukaan? Tulee tommonen pieni pikku virne. Miten vaikeeta se on oikeesti? Yo, what's up guys? Oh, where you from? I'm from Finland. Lokari Jasmo Parakalo. LR? You streaming right now? What are you doing? Yeah, I'm streaming right now. I'm trying to find Speed. Speed? Oh, yeah, Speed shit. is on Ome TV right now. Really? Yeah. Oh, okay. Let's go. What's up, man? Tää on se TikTok vai? Ootteko Maltalla? Joo. Teillä on hienot lasit. I got him. You got me? Yes. How did you do that? What is that? Got you again. I got you again. What is that? Want me to get you the third time? What? Want me to get you the third time? Gay me? No! I'm not listening to that. I ain't listening. Fuck you. Yo, what's up, man? Why are you laughing? Why are you laughing? Yeah, why are you laughing? No, where do you live? What? Where do you live? I live in Finland. Finland? Yeah. That's cool, bro. Where do you guys live? Are you serious? We Where's Finland? We live in Texas. Oh, Texas. Do you know where is Finland? USA. What? No! Finland is not in USA. Joo, mitä ei? Joo! Moro, mä menin johonkin. Kuuta. On se hauska äijä? Joo. Okei. Jos sä saat mut nauramaan, sä saat 10 €. Okei, kiitos. Mä oon silti vielä. Mä striimaan hetken. Teekö sä jotain liveä? Joo, mä striimaan tällä hetkellä. Täällä on 20 000 ihmistä. Ei jumalauta. Ne näki sut jo, niin nyt sä voit vaan niinku naurattaa mua. No okei, mennään. Ei vittu lopeta. Piaraseksi. Joo, toi siis vähän tää paskaa. Joo, mä koitan paskottaa. Hei, sä naurat. Ei! 10 tänne. 10. Missä mun 10? Saat mulla 10 velkaa. Hei. Missä mun 10?
Koska sä annat... Milloin sä annat mulle vitun leijapaidan ilmaiseksi? Sulla ei kyllä oikein paljon lagaa, mä näen tosta kamerasta. Ai nyt sä sai jonkun kohtauksen. No, nyt sä siellä niin. Vittu. Kui kauan vittu ei jaksaa? No niin, anna mun 10. Niin, thank you. Hei, mitä? Thank you, Hei, brother. hei, hyvää päivänjatkoa ja kaikkea. Juu. Haista vittu, sä veit mun rahat. Ei haista itse, tuu pikikaan rauha. Sä saat se 10 takaisin. Katsotaan siinä mun tulee sellainen suomen kierto, mä en tiedä vielä Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Mä oon funny. Ootko? Siis Emil, please, milloin sä teet lisää niitä? Siis se sun TikTokki, missä sä oot silleen niitä deittailu niinku tässä mikä se on? Mikä tää on? Nykydeitti. Joo, siis se oli niin hyvä, missä teit niitä jotain roadmania. Ai se aikoja, sit joskus viime vuonna. Pistää W-chat, jos on hyvä stream. Kulman! Ota! Hei, Kulma! Sä oot paras tubettaja ikinä! Mä arvostan, että sä oot tubettaja. Me rakastetaan sua! Kiitos. Hei, kuunnelkaa nyt jätkät, kuunnelkaa. Jos te saatte mut nauraa, sä saatte 10 euroa. Noniin. Milloin lähtee? Nyt. Noniin. Oi Emil, kuule! Joo, mitä? Sä oot se äijä. Joo. Mitä äijä? Biggie. En mä oon Biggie. Lopeta. Hei, kuuntele. Jos sä saat mut nauramaan, sä voit 10 euroa. Mitä? Jos te saatte mut nauraa, te voit 10 euroa. Okei. Te ootte vikatyyppi tänään, joten nyt tehkää se. Arvaa, miksi mä en asu mun isällä enää. No. Koska se hakkas mua. Se on totta. Okei. Jos sun nimi alkaa E-llä täällä sulle. Oikeesti, please. Hei. Okei, oota. Me keksitään. Oota hetki. Miten näitä nyt olisikaan? Elikkä mun ihastus on mun luokkalainen Martti. Oh my god. Shout out Martti. Ja siis mä sanoin sille just tänään, että mä tykkään siitä. Siis Martti oli silleen, että vitun neekari hyi. Ei. Onks sun silmät punaiset? Kato. Onks sun silmät punaiset? Naura. Toi lasketaan jo. Toi laskettiin jo. Ei lasketa. Elikkä tarvitsetko nyt sen mun tilinumeron? Kato vielä tää. Ei kato. Bro. Oikeesti. En katso. Haluatko sä nähdä ihan koko striimi? Ei hätää, nimittäin jos sä liityt Cool-jäseneksi, sä näet kaikki mun menneet striimit kokonaan leikkaamattomina. Sen lisäksi sä saat nämä hienot edut, joten liity nyt Cool-jäseneksi vain alle 5 euroa kuukaudessa.